kaikille ja PvP-tämistä. Joo, mä kelaan rekordaa Pekka. Teat random eli manapa-tyyppi. Joo, mäkin aloitan. Oho. Ja varo, ettei Otava tule. Joo, mut kikahti. Mitä sut... Hei Venä, viiku pännäsi pelaajan spämmiminen. 10 minuuttia. Viiku pännäsi pelaajan XX manapa-tyyppi aika 10 minuuttia spämmiminen. Mäkin alan spämmiä. Aha. Joo, mitä nyt? Pihalle. Oho, apua. Mä koitan mennä. Kato, mulla tuli varo bännätty. Oikeesti. Mulla ei bännätty, jes. Hei, tee lisää. Vedä lisää. Sakke. Joo, 1v1. Sattu. Oi! Hidasta chattia. Yhteys katkesi, mut kikattiin taas. No, yritä saada sen bännin. Oho! No mitä? Miksi mä saan bännejä, mut vaan kikataan? Nyt mä sain bännin. No, siis mut vaan niinku kikataan, mulle ei tuu mitään, että bännää. Mut tuliko sulle, että sun Sama koko aika kirjoittaa jotain randomia. No, siis jos mä 2 kertaa laitan silleen viesti, niin tulee, että you are spammed, nä. Loola. Oota. Nyt. Loola. Nyt. Loola. Nyt. Loola. No niin, nyt menee hyvin. Loola. Loola. Kuvaat sä? Noin, sinut on bännätty. Joo, mitä? 1 päivä. Aikaa bännin loppumiseen 1 päivä. Ei, sinut on bännätty spämmiminen, bännäjä viiku. Aikaa bännin loppumiseen 1 päivä. Joo. Siis varmaan mä sain päivän spämmit, kun päivän bännit. Ja sä sait niinku 10 minuuttia. Joo. Älä, missä sit saadaan? Venä, päästäs tonne servuun vielä. Ei. Siis spam. Unban. Pitäisikö mennä tonne forumille ja anoa, että unbanne? Ok, mene. No en mä muista tulla IPtä ulkoa. Oliko Mä muistan. Sit kun mä pääsen sinne maahan, että unbännätkää saksu siinä. Joo, mä lopetan tän rekordin. Tää oli vähän päristely. Pär. Joo. Mä laitan videon nimeksi. Näin saada bännit Nastacraftissa.